Hyvät katsojat, sarjassamme Jäljet Helsingin iholla olemme tutustuneet historiallisiin kohteisiin, mutta pääkaupunkimme karumpi puoli, se näyttäytyy tässä. Siis tässä. Otetaan uudestaan. Mä en saa sitä ruiskoa nyt kuvaan ollenkaan. Että... Joo, en mäkään löydä sitä. Sitä ei oo koko... Eiku tossa on toi. Ei, mutta tostahan puuttuu. Ei tätä voi käyttää. Esko! Esko! Täällä on sitä ruiskua. Näit sä sitä ruiskua? Se on hävinnyt tosta se... Vittu. Mikä ruisku? Oot sä vienyt nyt meidän rekvisiitan tuolta? Tämä. Vittu, eikä mun jätä raha-arvosta tavaraa tuonne roikkaan. Katkaisitko se sen nyt? Se on Eskoon pannut sen... Siis mitä helvettiä sä teet? Toi on se meidän rekvisiitta, millä me kuvataan tää huumekohtaus. No jos Esko pistää nopeasti. Mä sanoin, että on laita nopeasti se. Vittu Ei me voida käyttää Keinonen tommosta. Siis toi näkyy, että se on katkaistu. Eihän nyt kukaan usko. Jos sitä yrittää... Ota nyt pois siltä, että kasat liimat. Laitetaan teipillä kiinni se niin. Laita sitä Vittu saatana. Vittu mä lähden vittu. Mulla on suutana nutrua. Sitäkö sä halusit Keinonen? Vittu. Hei. Keinonen, ota nyt se kiinni tuolla poliisin saatana. Mä lähden korsoon. Vittu mä lähden. Esko! Mites, mennäänkö me samalla junalla? Tule pois sieltä nyt. Ei jumalauta, menikö se tonne nyt? Mihin tää juna menee? Mitäs Kirkkonummelle? Joo, papoit, me täytyy jatkaa. Onks meillä milloin seuraava juna menee?